Tervetuloa Armon kalliolle. Olemme nyt toisessa jaksossa kokonaisuudessa, joka käsittelee maailman tärkeintä tehtävää. Jumalan armon ja rakkauden välittämistä toiselle ihmiselle. Ja ystävä, sinä ehdit oikein hyvin mukaan nyt tähän. Hienoa, että olet kanssani Armon kalliolla. Ymmärrän, että tämä on myös sellainen asia, joka saattaa aiheuttaa ihmiselle epävarmuutta. Tämä ihminen kokee, että pystynkö minä niin suureen asiaan? Voinko minä olla välittämässä? Uskallanko minä? Mitä jos minut torjutaan? Ja toiset pelkää, että onko minulla oikeita sanoja? Osaanko kertoa? Osaanko rukoilla? Hyvin monia erilaisia. Entäs jos teen jotain väärin? Juuri sen tähden on tämä ohjelmasarja. Tämän kokonaisuuden kautta tulemme käsittelemään näitä kysymyksiä monella erilaisella tavalla ja tahdon auttaa sinua. Uskon, että on ihan varmasti sellaisia tapoja, joilla sinä voit palvella tätä suurta tehtävää. Aivan luontevasti ja arvokkaasti. No, miksi sitten tämä on niin tärkeää? Miksi on niin tärkeää, miksi puhun maailman tärkeimmästä tehtävästä? Sitä voisi käsitellä ja miettiä hyvin monesta näkökulmasta. Syitä ja perusteita on todella paljon. Voisimme puhua siitä, miten suurta rakkautta se on. Voisimme puhua siitä, miten syvä tarve ihmisellä on tulla siitä osalliseksi. Voisimme käsitellä iankaikkisuusnäkökulmaa. Voisimme puhua niistä vakavista varoituksista, joita on tämän sanoman hylkäämiseen liittyen. Mutta tällä kertaa lähdemme kuitenkin liikkeelle Jeesuksen selvästä käskystä. Se on vielä tärkeämpi lähtökohta kuin meidän arviomme tai tulkintamme. Jeesuksen selvä käsky. Hän puhui tästä asiasta itse asiassa hyvin monta kertaa. Me usein, kun puhutaan lähetyskäskystä, niin ehkä useimmille tulee mieleen Matteuksen evankeliumin lopussa oleva tärkeä sana, jossa Jeesus sanoo, minulla on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä, menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Kastakaa heitä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Ja opettakaa heitä noudattamaan kaikkea, mitä minä olen käskenyt teidän noudattaa. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Tämä on hyvin usein kuultu ja hyvin tärkeä osa Jeesuksen opetusta tästä aiheesta. Mutta kun tarkemmin tutkimme Raamattua, niin voimme huomata, että hän puhuu tästä aiheesta kaikissa evankeliumeissa. Joskus jotkut ovat vääntäneet tämän niin kuin Jeesus puhuu vähän eri sanoilla eri evankeliumeissa, että Raamattu ikään kuin ei olisi yhtenäinen, mutta asia on päinvastoin. Kysymyshän oli siitä, että ylösnousemuksensa jälkeen, ennen taivaaseen astumistaan, Jeesus ilmestyi opetuslapsille varsin monia kertoja 40 päivän aikana. Ja näemme kaikissa evankeliumeissa tallennettuna eri kohtia siitä, miten Jeesus uudelleen ja uudelleen puhuu tästä aiheesta. Ja vielä apostolien tekojen ensimmäisessä luvussakin näemme, kun hän taas puhuu tästä. Voimme hyvin selkeästi nähdä Raamatusta, että tämä asia on siis jotakin tavattoman tärkeää, jonka ylösnousut Jeesus todella tahtoo varustaa seuraajansa viemään tämän sanoman eteenpäin. Aivan viimeiseksi ennen taivaaseen astumistaan hän näyttää siltä, että hän keskittymällä keskittyy tähän asiaan. Ajattelepa vanhempia, jotka lähtee johonkin matkalle, jotka lähtee reissuuseen ja lapset jää kotiin hetkeksi. Eikö niin, että ihan viimeiseksi he erottaa kaikkein tärkeimpiä asioita, mitä he haluaa näiden lasten muistavan sinä aikana. Kun me katsomme, mitä Jeesus aivan viimeiseksi halusi muistavan, hän terottamalla terotti, kuinka tärkeä asia on viedä tämä sanoma eteenpäin. Viedä sanoma,
täydellisestä armosta, rakkaudesta, pelastuksesta kaikille ihmisille. Markuksen evankeliumissa, Markuksen evankeliumin lopussa Markus on tallettanut tämän käskyn näin. Ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Tässä on nyt aika vakava sana. Hyvin vakava sana. Voimme jo saada kyllä jonkunlaisen aavistuksen tai ehkä aika selkeänkin ymmärryksen siitä, että no miksi tämä asia todellakin on niin tärkeä. Kysymys on meidän iankaikkisesta osastamme. Jeesus, joka rakastaa meitä, hän näki, että se on kyllä todella tärkeä asia. Sen tähden hän varustamasta päästyään taaskin varusti seuraajiaan toteuttamaan tätä tehtävää. Meillä on siis niin selvä Herramme oma käsky. Periaatteessa emme paljon muita syitä tarvitsisikaan, mutta tulemme näkemään, että muitakin syitä on. Niitä on paljon. Seuraava sellainen asia, jonka haluan tässä nostaa näkyviin, miksi tämä asia on niin tavattoman tärkeä, nousee Jumalan, siitä, millä tavalla Jumala ilmaisee oman tahtonsa. Eikö vain, että kun me uskovat ihmiset ajattelemme vaikka omia lapsiamme, niin emme me juuri mitään enempää voisi toivoa kuin sitä, että he saisi tulla tuntemaan vapahtajansa. Että he saisi tulla osalliseksi iankaikkisesta rakkaudesta. Katsotaanpa hetki Raamatusta, minkälainen, millä tavalla Jumala ilmaisee oman tahtonsa. Mitä hän tahtoo? Raamattu siis ilmoittaa meille Jumala, joka on rakkaus. Ja tästä Jumalasta sanotaan meidän, Jumalalle, meidän vapahtajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Ehkä vieläkin voimakkaammin hän ilmaisee tämän profeetta Hesekielin kautta. Siellä hän sanoo näin. Niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, Herra, ei ole minulle mieleen jumalattoman kuolema, vaan se, että jumalaton kääntyy tieltänsä ja elää. Siis Jumala itse sitoo tuon asian siihen, että niin varmako se, että hän on olemassa, niin varma on se, että hän ei tahdo kenenkään lähtevän täältä jumalattomana. Niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, Herra, ei ole minulle mieleen jumalattoman kuolema, vaan se, että hän kääntyy tieltänsä ja elää. Toisenkin päin asia sanotaan, kerrotaan mitä hän ei tahdo. Toisessa Pietarin kirjeessä Pietari kirjoittaa, hän on pitkämielinen teitä kohtaan, sillä hän ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Siis hyvin selkeästi kerrotaan, mitä hän tahtoo, joka ikisen ihmisen pelastusta. Ja mitä hän ei tahdo. Ei tahdo, että kukaan hukkuu, vaan että kaikki tulevat parannukseen. Sillä Jumala ei katso henkilöön. Sillä ei ole yhtään erotusta. Herra on rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat. Kun hän ilmaisi meille tämän valtavan sanoman, hän kaikki on Jumalasta, joka on sovittanut maailman itsensä kanssa. Ja hän uskoi meille sovituksen sanaan. Jumala kehottaa meidän kauttamme. Siis pohjimmiltaan, kun me olemme tätä rakkauden sanomaa välittämässä, me saamme joka kerta tietää, että itse asiassa meillä on selosta. Jumala itse on hän, joka tahtoo ihmisen pelastusta. Ystävä, kenet ikinä ihmisen koko tässä maailmassa sinä näet,
niin sinä saat tietää, että tuossa on nyt sellainen ihminen, jota Jumala rakastaa, jonka Jumala tahtoo armahtaa, jonka Jumala tahtoo pelastaa. Ja ystävä, jos sinä itse et ole vielä sisällä, jos sinä et ole vielä tullut sisälle ja vastaanottanut Jeesusta omaan sydämeesi, niin tämän saman sanan mukaan sinä saat tietää Jumalan sanan mukaan, että on täysin varma asia, että Jumala, joka rakastaa sinua, tahtoo armahtaa ja pelastaa sinut. Me kristityt olemme tässä kohdin välillä tulleet kovin aroiksi. Me ajattelemme, että ehkä se on rakkautta, kun me toimimme niin, että kukaan ei suuttuisi tai loukkaantuisi meihin. Ja hyvin monet meistä ovat ajatelleet tämän asian niin, että kun emme puhu näistä uskon asioista, niin sitten emmekä julista, emmekä kerro, niin sitten ihmiset ajattelee, että me ollaan mukavia ja kivoja ihmisiä ja ehkä se sitten puhuu. Kyllä näinkin voi olla. Kyllä tämä viides evankeliumi, rakkaus, toimii. Jumala toimii senkin kautta. Mutta jos todella on niin, että kukaan ei sitten julista, jos kukaan ei kerro sitä, nuo ihmiset näkevät, että onpahan mukavia ihmisiä, mutta eivät ikinä tiedä, miten he voisivat tulla sisälle. Kyllä kaikkein suurinta rakkautta ihmistä kohtaan lopultakin on antaa hänelle se mahdollisuus, että hän saa tulla kuulemaan sanoman häntä rakastavasta vapahtajasta, Jeesuksesta, joka niin paljon tahtoi tätä, että mikään hinta ei ollut hänelle liikaa. Tuli ihmiseksi, joka oli valmis ristillä kuolemaan, sovittamaan meidän syntimme. Että joka ikinen ihminen voisi pelastua. Nyt tahdon rukoilla, että Jumala antaa meille todellakin herätyksen. Minä olen ihan vakuuttunut, että herätyksen aika on nyt. Niin kuin Jeesus sanoi, jo nyt saa leikkaa ja palkaa ja kokoaa hedelmää iankaikkisen elämään. Ja missä ikinä ihminen kuulee tämän sanoman ja vastaanottaa. Jeesuksen sydämeensä. Jeesus todella tulee hänen sydämeensä. Hän oikein tahtoo tulla. Ja tahdon nyt rukoilla sinun ja minun puolesta sitä, että Jumala antaa meille sellaisen heräämisen myös meidän sydämiimme, että me vahvistumme ja alamme ymmärtää, kuinka tärkeästä asiasta on kysymys. Että me uskaltaudumme viemään sitä, ei koheltaen, vaan taidolla, rakkaudella, asiallisesti ja tehokkaasti. Juuri se on tämän sarjan, kun pidemmälle tätä katselet, niin tarkoitus, että me löydämme sellaisia keinoja, että ihmisten ja tapoja rakastaa, että ihmiset todella saavat tulla tuntemaan vapahtajansa. Mutta nyt tällä kertaa rukoillaan sitä. Osallistu sinä tähän rukoukseen siellä television toisella puolella ja siellä katsellessasi. Ihan omin sanoin voit tulla tähän mukaan. Minä rukoilen hetken minä muodossa, niin että sinäkin siellä voit rukoilla minä muodossa. Ihan omin sanoin rukoilla Jumalaa ja pyytää häntä Jeesusta sinun sydämeesi. Jos et ole vielä tullut tästä armosta sisällä ja jos Jeesus ei vielä ole sinun sydämessäsi, voit tässä samassa yhteydessä kutsua Jeesuksen omaan sydämeesi. Ja sitten me kaikki voimme yhdessä rukoilla, että Jumala antaa meille sellaista voimaa meidän sydämiimme, että me rohkaistumme ja me löydämme Pyhän Hengen johdossa tavan välittää tämä kaikkein kallein aarre ja sanoma lähimmäisillemme. Yhdy, ystävä, rukouksen kanssani. Rukoillaan yhdessä. Kiitos rakas taivaallinen Isä. Kiitos elävä Jumala, että Jeesuksen ruumiin ja veren kautta saamme tulla armoistuimelle. Saamme tulla rakastavan elävän Jumalan kasvojen eteen. Me rukoilemme sinua Jumala. Anna pyhä henkesi. Jeesus, tule pyhässä hengessä. Tule hänen sydämeensä, joka juuri nyt sinua kutsuu. Tule minun sydämeeni ja tule hänen sydämeensä, meidän jokaisen.
anna meille sellainen vahvistus. Anna sinun armosi täysi pelastus ja anna sellainen vahvistus, että me löydämme Pyhän Hengen johdossa ne tavat, jotka sinä olet meille valmistanut tämän kaikkein suurimman aarteen eteenpäin viemiseen. Kiitos Jeesus, että sinä tahdot oikein kuulla meitä. Siunaa nyt jokainen katsoja. Siunaa meidät jokainen. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Vielä ystävä, tahdon sanoa sinulle, joka nyt siellä televisio äärellä todella rukoilit ja tahdoit rukoilla Jeesusta sydämeesi. Tämän Jumalan sanan perusteella sanon sinulle, että onneksi olkoon. Raamattu todella sanoo, että kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, siis Jeesuksen, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi. Kun sinä olet nyt ottanut Jeesuksen vastaan sinun sydämeesi, tämän Jumalan sanan mukaan sinä todella olet Jumalan lapsi. Kun joku kysyy sinulta, että ootko sinä uskossa, niin sinun ei tarvitse ruveta miettimään, että tuntuuko minusta siltä tai tältä tai tolta, vaan sinä saat muistaa, mitä tämä Jumalan sana sanoo ja vastata, että kiitos. Kyllä, minä olen Jumalan lapsi. Oikein paljon Jumalan siunausta sinun elämääsi. Mene toki mukaan seurakuntaan ja anna Jumalan ravita sinua sanasi kautta. Ja tiedä, että sinulla on aina avoin ovi. Jumala kuulee sinun rukouksesi. Tavataan taas Armon kalliolla. Hei. Jumalan valtakunnan työssä tarvitaan jokaista meistä. Armon kalliolla tahdomme olla rohkaisemassa ja tukemassa jokaista. Mutta myös me tarvitsemme tukea. Jos sinä tahdot osaltasi olla mahdollistamassa ohjelmien toteuttamisen ja lähettämisen, voit tehdä sen soittamalla numeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on 10 euroa. Taikka sitten laittamalla tuen tilinumeroon ja viitteellä, joka näkyy ruudussa. On hienoa, että saamme yhdessä olla välittämässä armon sanomaa. Kiitos.